Joo, terve. Laitetaan tuosta tuo esitys jakoon. Näkyykö esitys sinne päin? Joo, hyvin näkyy. Joo, mä tosiaan tässä puhun nämä englanninkieliset diat ja tuuraan tässä meidän Sustainability Directoria Nella Barentsia, joka ei valitettavasti päässyt osallistumaan, mutta hänen kanssaan katsottiin tämä esitys tästä ja totta kai mäkin jotain tästä asiasta tiedän. Toimin itse täällä Oulun tehtaalla HACS-managerina, eli ympäristö- ja turvallisuusasiat on hyvinkin lähellä sydäntä ja totta kai myös tämä kestävyys on erittäin keskeinen asia tässä kaikessa, mitä me tehdään. Ensimmäisenä kerron vähän Kratonista. Mehän ollaan tosiaan kansainvälinen yritys ja meillä on kaksi tällaista puolta. Meillä on tämä polymeeripuoli, missä on tämä styreeniblokkikko, polymeeri, pohjaiset tuotteet ja sitten on tämä biojalostamopuoli, missä me tosiaan raakamäntyöljystä ja raakatärpätistä jalostetaan erilaisia tuotteita sitten niin kuin moneen eri teollisuuden alueeseen sitten. Ja tässä on niin kuin meidän oikeastaan niin kuin nämä kummankin puolen tuotteet menee aika tavalla samoille markkinoille. Tuossa on niin kuin tuossa keskellä sinisessä laatikossa, en tiedä kuinka hyvin se näkyy sinne, mutta niin kuin, että hyvin, hyvin monipuolisesti meillä on asiakkaita, löytyy autorenkaista, tiemerkinnöistä, erilaisista maaliteollisuudesta ja vaikka mistä. Niin tosiaan täydennetään toisiamme siinä niin sanotusti. Mä keskityn tässä esityksessä enemmän tähän biopuoleen. Me ollaan tätä kestävyyttä ajateltu niin kuin näiden YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden mukaisesti. Ja sieltä niin kuin haettu niitä elementtejä ja asioita, niin kuin mihin me nimenomaan voidaan vaikuttaa. Ja tähän diaan on kohottu niin kuin ne tosiaan ne keskeisimmät asiat, niin kuin mitä me katsotaan, että missä me voidaan tehdä se positiivinen vaikutus meidän asiakkaisiin ja tähän niin kuin maailmaan. Ymmärretään se, niin kuin, että tämä resurssitehokkuus maailman rajallisten resurssien rajoissa, niin kuin, että miten siinä toimitaan, miten se pyöritetään niin kuin menestyvää liiketoimintaa, niin se on hyvin keskeinen asia, mitä oikeasti täytyy miettiä. Ja tämähän on hyvin pitkälle tämä meidän biojalostamon puoli, missä me käytetään tosiaan raakamäntyöljyä, mikä on selluteollisuuden sivutuote, niin tämähän on hyvin keskeistä toimintaa tässä. Että toi on oikeastaan toi periaate 12 tuossa on se, niin kuin, että mikä on se niin kuin hyvin pitkään se meidän juttu, niin kuin, että siinä niin kuin pystytään korvaamaan niin kuin näitä öljyperäisiä raaka-aineita ja tuomaan sitä kautta lisäarvoa asiakkaille. Toki tuossa kohdassa 13, niin siellä on myös tämä meidän kasvihuonekaasujen vähentämistavoite 25% vuoteen 2030 mennessä. Niin se on myös yksi keskeinen asia, mitä me tässä tehdään. No sitten jos ajatellaan tätä kestävyyttä niin kuin vähän laajemmin, niin ei se pelkästään niin kuin se meidän toiminta ole keskeistä, vaan myös totta kai niin kuin meidän täytyy kiinnittää huomiota siihen, niin kuin, että mistä ne meidän raaka-aineet tulee, onko ne kestävästi tuotettu ja vastaavasti myös sinne asiakkaille sitten, että me voidaan niin kuin heidän toimintaansa niin kuin tukea tässä niin kuin kestävään suuntaan. Että se tosiaan, niin kuin, että miten tehdään, niin se on keskeistä. Meillä on aika paljon noita erilaisia raaka-ainetoimittajia, ja se on tärkeää, että me tosiaan varmistutaan siitä, että siellä toimitaan kestävästi ihan lähtien tästä lapsityövoimasta ja tällaisesta reilusta pelistä. Ja tuossa on tuo ECOVADIS mainittu, niin se on tällainen vastuullisuusarviointi hankintaketjuun. Ja ylpeänä esitellään tuota kultamitalia, mikä me ollaan sieltä saatu. Se on käytännössä, niin kuin, siinä on yli 50 000 yritystä arvioita ja me ollaan siellä kahden parhaimman prosentin joukossa.
Ja tuo Together for Sustainability, mikä tuossa on mainittu, niin se taas on tällainen globaali kemian yritysten yhteenliittymä, missä kestävää kehitystä sitten niin kuin yhteistyössä tehdään. Sitten jos mennään tähän tosiaan tähän meidän omaan toimintaan, niin totta kai niin kuin siinä on monia eri tekijöitä, millä me pyritään tähän kestävyyteen, ja niin kuin turvallisuus on totta kai niin kuin yksi meidän ydinarvoista, niin kuin että myös se, niin kuin se oman henkilöstön niin kuin turvallisuushyvinvointi pystytään turvaamaan. Ja muutenkin niin kuin kokonaisuudessaan niin kuin eettisesti toimitaan. Sitten jos ajatellaan tuonne asiakkaiden suuntaan, niin meillä on tuotekehitystä, niin sitähän on tuolla maailmalla sekä Amerikoissa että Euroopan puolella. Ja siellä on tosiaan niin kuin 210 henkeä niin kuin toimii siellä, plus sitten tietenkin, että siinä kohdassa, kun saadaan sitten tuote tänne tehtaalle koeajoon, niin siinähän on koko tehdas sitten mukana tekemässä sitä. Ja niitä innovaatioita tehdään sekä niin, että meillä siellä tosiaan niin kuin tämä R&D miettii niin kuin näitä asioita ja kehittää, mutta hyvin paljon myös sitten niin kuin asiakkaiden kanssa, eli asiakkaita tulee niin kuin lähestytään meitä, että esimerkkinä tällainen, niin kuin, että vaikka hotmelt-liima, niin kuin, että voisiko se sulaa hieman niin kuin alemmassa lämpötilassa, jolloin niin kuin asiakkaalla omassa prosessissa tulisi sitten niin kuin energiasäästöä. Niin tällaisia niin kuin yhteistyökuvioita sitten totta kai tehdään hyvinkin mieluusti. Ja tosiaan niin kuin tässä jos ajatellaan, niin paikallisesti ihan niin kuin me toimitaan niin kuin yhteistyössä yliopiston ja muiden oppilaitosten kanssa siinä, että etenkin niin kuin näitä opinnäytetöitä, niin niissä pystytään sitten hyvin kehittämään jotain tiettyjä osa-alueita prosessissa ja saamaan sitä kautta niin kuin sitä entistä paremmaksi. No, jos ajatellaan tätä meidän raaka-ainetta, niin se on tosiaan sellutehtaiden sivutuote, biopohjainen ja totta kai niin kuin siinä mielessä hyvä, niin kuin, että tämä ei kanssa kilpaile niin kuin noiden maanviljelyskasvien kanssa, männyn kasvatus. Ja ei ole sellaista, niin kuin, että siinä pitäisi jotenkin niin kuin viljelysmaata esimerkiksi ottaa käyttöön. No sitten jos ajatellaan näitä meidän tuotteita, niin minulla on tässä pari esimerkkiä, että mitä tämä käytännössä nyt sitten on, niin kuin mitä me tehdään. Niin kuten mainittu, niin me tosiaan niin kuin tommosia esimerkiksi hartsiestereitä tehdään, ja niissähän on ollut niin kuin pitkään niin kuin se ongelma, että niin kuin se on ollut niin kuin semmoista keltaista, ja siitä sen kyllä huomaa sitten, niin kuin, että kun sitä tuotteessa on. Niin ollaan siitä nyt kehitetty tällainen niin kuin periaatteessa täysin ihan niin kuin vaalea läpinäkyvä tuote, mikä niin kuin entistä paremmin korvaa näitä öljypohjaisia vastaavia kilpailijoita. Se on yllättävän monessa tuotteessa, niin kuin toi väri on hyvin keskeinen, vaikka sitä ensi alkuun ajattelisi, että eikö se liima kuin liima, mutta niin kuin, että kyllä siellä vaan on sitten kuluttajatuotteessa paljon merkitystä. Niin tosiaan ollaan kehitetty tällainen tosiaan niin kuin täysin niin kuin kirkas versio siitä, ja sitten se on vielä hyvin stabiili noissa hotmelt-sovelluksissa. Tätä parhaillaan tosiaan niin kuin tuolla Ruotsin puolella tuotetaan. Tarkoitus on myös niin kuin USA:n puolella lähteä tuottamaan ja niin kuin testataan myös sitten tänne Ouluun, että saataisiko me täälläkin sitä tuotettua. Niin tässä on tosiaan, niin kuin uskotaan, että tässä on isot markkinat edessä ja niin kuin tosiaan niin kuin biopohjainen tuote korvaa niin kuin näitä öljypohjaisia, niin varmasti sillä on hyvä tulevaisuus. No sitten toinen tuote, mistä ajattelin puhua, tästä nyt en ihan kauheasti tunne, tämä on sieltä meidän polymeeripuolelta tämmöinen circular tuoteperhe, missä on useampia erilaisia tuotteita, mitkä on tähdätty tähän muovien kierrätykseen ja sen parantamiseen niin kuin kaikin tavoin. Esimerkiksi just se, että se siinä kierrätysprosessissa vähentää hiilidioksidipäästöjä, energian käyttöä, pidentää niin kuin tämän muovin ikää niin, kuin niin että siitä saadaan useampia niin kuin kierrätyskertoja ja niin, kuin niin, että sen muovin fyysiset ominaisuudet pysyvät. Sellaisia niin kuin
ominaisuuksia on, että pystyy tosiaan niin kuin tätä niin kuin kierrätysmuovin virtaa niin hyödyntämään sellaisena ilman, että siinä tarvitaan sitä kallista eri muovilajien erottelua. Tai sitten niin kuin parantaa myös näiden biohajoavien muovien prosessoitavuutta. Tuossa on vielä näitä samoja asioita vielä tarkemmin niin kuin kerrottu, mutta hyvin innossa ollaan tästä, niin kuin, että pystytään just sinne kiertotalouteen niin kuin tarjoamaan tällaisia erilaisia tuotteita, mitkä aika monella tavalla sitten tosiaan niin kuin, tätä muovien kierrätystä ja sitä, niin kuin, miten sitä pystytään tehostamaan, niin auttaa siinä. Mutta tässä oikeastaan lyhyesti mun esitys.